Missähän se kymppi oikein viipyy? Vieläkö tässä ehtis käymään kioskilla? Faija! No voihan video. No, mennään sitten 4. Vaikka vähän joutuu kyllä varmaan vähän kävelemään. Kyllä ratikassakin voi vielä sentään matkustaa ilman teknologiaa. Mut Faija. Mihinkähän minä laitoin se liikkeen osoitteen? Nyt en kyllä yhtään tiedetä, missä me ollaan. Milloinkohan tässä pitää jäädä pois? Nyt. Nyt kyllä pitää jäädä pois. Mut Faija,